loppuradan tuli tosi hyvin ja tein kaikkeni mikä pystyi. Ja sitten tuli vaan sellainen, että nyt pitää niinku juosta kaikki mitä koneesta lähtee. Ja sellainen just, että tästä on hyvä jatkaa fiilis. Viimeistelyharjoitukset on mennyt hyvin täällä ja tuntuu ainakin siltä, että se maasto on ihan semmoinen, että meikäläinen pystyy sen hallitsemaan ja rastit löytämään sieltä. Että odotan kyllä innolla, että mitä sieltä tulee eteen huomenna. From North Europe and now completing the World Orienteering Championship in the race, Marika Teini will become the new leader after the finish. What a race! What a race by Marika Teini! Näkötäisyydellä! Pari sekkaa!